Saatiin hyvä alku siihen kyllä, että oltiin saatiin maalipaikka, mutta sitten tuli vähän kolme jäähyä putkea ja ne sai yhden maalin siitä, niin se vähän sitten söi sitä momentumia siitä, mutta saatiin kuitenkin hyvin painettua ja sitten oli peli tosi tasasta, mekin saatiin yksi YVllä ja ne sitten sai siitä sen maalin tehtyä heti enemmän siihen kolmen erän puolen väliin eikä he saatu enää tasoitettu ihan lopussa, että tiukkaa peli oli. Näin, mukava olla kyllä taas tuttuja ei paljon täällä. Mulla taas saa Suomea puhua kopissa, niin on kyllä ollut mukavaa taas. Ollut taas hienoa palata Suomen maajoukkueessa. Kyllä se oli, kun kunhan vaan pysyi terveenä, niin se on tärkeintä. Ja oli tuntui vielä, että virtaa riitti finaalinkin jälkeen.